Arvaas, missä mä oon tänään. Ja nyt ollaankin sitten Pedro Oy:llä. Ja kerro vähän, että mitä tänne Pedrolle kuuluu ja mitkä on tulevaisuuden näkymät, mitä on tiedossa? No, tällä hetkellä on kuitenkin tilanne sellainen, että Suomessa on aika hiljainen tämä kotimaan kauppa, mutta onneksi meillä on näitä kansainvälisiä kohteita, niin meillä on ihan hyvä tilauskanta tässä seuraavat puoli vuotta eteenpäin, mutta ja osittain perustuu näihin loistoristeilyihin ja laivoihin, mitä tehdään. No mitäs teidän tilathan sijaitsee nyt täällä Nastolassa. Mites tämä teille niin kun näyttäytyy tämä Nastola, että onko tämä niin kun oiva paikka pitää yritystoimintaa täällä? On, Nastolassa on aina ollut teollisuuden hyvät toimintaympäristöt ja kun ajatellaan työvoiman saantia esimerkiksi, joka on hyvinkin tärkeä niin kuin yrityksille, niin työvoimaa täällä kyllä saa. Se on hyvä.